tarjontaa ei tule keskustaan. Lennart Petrella, mikä viimeistely! Siinä todellista taituruutta näyttää IFK:n kapteeni ja kalpavirheen jälkeen IFK siirtyy ensimmäisen erän lopussa kamppailussa johtoon. Ja kylmän viileä ja hieno on Lennart Petrellin viimeistely. Vaikka sieltä ei aivan kiekko ylös nouse, niin tolpan kautta lipuu kuitenkin sisään. Pelitapahtumiin nähden ansaittu maali IFK:lle ensimmäiseen erään. Katsokaa tässä Lukan avaus. Petrel käy taklaamassa ja tämän myötä Lukka jää jälkeen. Ja katsokaa tätä. Maila jalkojen välistä ja sieltä ujutetaan kiekko maaliin.